Tässä videossa mä näytän teille mun 2 luottoaamupalaa, jota mä tykkään tehdä viikonloppuisin. Tai silloin kun mulla on enemmän aikaa. Mä en tiedä voiko näitä kutsua aamupaloiksi, koska mä teen näitä myös välipalaksi ja iltapalaksi. Aina silloin kun mulla on aikaa. Mut sanotaan niitä nyt tässä videossa aamupalaksi. Toinen näistä aamupaloista on esimerkiksi se munakas, josta löytyy miljoona videota mun kanavalta, jota muun muassa tein syyslomaviikon jokaisena aamuna aamupalaksi. Eli sen reseptin saatte, se on erittäin hyvä, mä en kestä. Mutta joo, lähdetään katsomaan. Tämän erittäin hyvän smoothien tekemiseen tarvitset ananasta, banaania, lehtikaalia ja kurkkua. Aloitetaan leikkaamalla kurkku pienemmiksi palasiksi, sitten irrotetaan lehtikaalista noi lehtiosat tosta varresta, kuoritaan banaani, leikataan se pienemmiksi ja sitten vielä avataan toi ananastölkki. Ja sitten vaan tungetaan kaikki ainekset tehosekottimeen. Sen jälkeen tämä smoothie on valmis ja mä tykkään juoda sen tommosenaan tai sitten tehdä tommosen smoothie-kulhon, johon mä laitan esimerkiksi granolaa. Tämän maailman parhaan munakkaan tekemiseen sä tarvitset 2 munaa, pinaattia, kinkkua, tomaattia, sipulia ja paprikaa. Tämän munakkaan tekeminen aloitetaan leikkaamalla tomaatit, sipulit, paprikat ja kinkku pienemmiksi palasiksi, jonka jälkeen sekoitetaan molemmat kananmunat lasissa. Sitten laitetaan pannu tulille ja pannulle oliiviöljyä. Ensin paistetaan paprikat, sipuli ja kinkku pannulla. Sen jälkeen kaadetaan kananmunat ja laitetaan lämpö mahdollisimman pienelle. Sitten sekaan heitetään tomaatit ja lopuksi vielä pinaatti. Ja tämä munakas on sitten valmis, kun se on tarpeeksi hyytynyt. Ja mä tykkään syödä tämän kanssa esimerkiksi raijuustoa ja avokadoa, mitä mä laitan nyt tässäkin siihen päälle. Siinä oli mun luottoaamupala, välipala, iltapalat. Niin jos piditte videosta, niin tykätkää siitä ja kertokaa, haluatteko lisää ruoka-aiheisia videoita ja ei muuta. Me nähdään ensi videossa, heippa!